Tervetuloa vielä kerran Sharp Studioon. TPS Lukko -ottelun taisto on rauennut ja pisteet matkaavat tällä kertaa tuonne Rauman suuntaan. Asiantuntijavieraana tänään on ollut ex-TPS-pelaaja, triplamestari Tepsistä ja moninkertainen liigamitalisti Juha Pikkari Virtanen. Ei se mennyt ihan niin kuin me käsikirjoitusta tässä yhdessä laadittiin, vaan näin oli, että vierasjoukkue oli parempi karvan verran ja vei voiton, mutta erittäin hyvää peliä TPS esitti vielä viimeisessäkin erässä. No joo, ei voi Tepsiä syyttää, että ei jätkät yrittäisi ja taistelisi, että, mutta joku sitä puuttuu. Pitäisi kiekko saada verkkoon, itse luottamus, se on selvästi kadoksissa, mutta se on ihan ymmärrettävää, kun tappioita tulee ja maalintappioita, niin kyllä se vaikuttaa. Niin se syö miestä, niin kuin sanotaan. Kyllä, se pitäisi vain kaivaa sieltä jostain esille ja tehdä niitä räkämaaleja ja taistelua. Siellä on tietysti myöskin loukkaantuneita, mutta niiden taakse TPS-valmennusjohto eikä myöskään kannattajat eivät ole menneet sen taakse, vaan joukkue pelaa sellaisena kuin se on ja niillä ukoilla pitää pärjätä. Siellä on tosin tulossa Niklas Lusenius ja Brian Wilsikin nähtiin tänään täällä ottelua seuraamassa. Ukkoja on lasaretissa, mutta mistä sitten, tulisiko sieltä se kipinä? No joo, varmaan sieltäkin, mutta kyllä nyt tuolla pitäisi löytyä joka kentästä niitä jätkiä, kun ottaa vastuuta ja rupeaa pelaamaan ja pistää kiekkoa maaliin. Ja ei toi homma voi toimia silleen, että se voi aina tehdä ulkolaisten varassa. Sexton oli tänään ihan kentän kunkku niin kuin Tepsin pelaajista ja sitten muu hyökkäyskalusto oli aika harmaata. Ja tietysti juuri se yksinkertaistaminen, mitä peräänkuulutit tuossa jo ennen ottelun alkua, niin tänäänkin haettiin vielä sitä yhtä syöttöä useammassa maalitilanteessa. No joo, silloin kun homma on tämän näköistä se tökkii, niin silloinhan pyritään siihen vaan, että kiekko on maalille ja hakkaa niitä kiekkoja sinne ja puolustuspelaaminen, se on ykkösasia, että oma maali tyhjänä, niin kyllä sinne 1-2 lyödään ne vastustajan päähän. Mitäs Pikkari, ehditkö käydä nykyisen toimenkuvasi mukana, niin myöskin jäillä vielä? No joo, kyllä mä nyt aina yritän joskus poika pelaatua 0-1, niin Tepsin 0-1, niin joskus siellä pyörähtämässä ja sitten aina välillä tuolla ikämieskiekossa. Vähän niin kuin höntsäilyssä, mutta siellä höntsäilykin on pikkasen vakavampaa, vai kuinka? On se, välillä aika vakavaa. Menee vielä vähän liiankin vakavaksi. Kiitoksia Pikkari Virtanen vierailusta ja kiitoksia teille Sharp Studiossa jälleen seuraavan kotiottelun kohilla ja silloin vastassa onkin Tappara Tampereelta.